Tähti taivas, nyt. Tervetuloa kesätaivaan ilmiöiden pariin. Tämä on Ursaan Tähti taivas nyt podcast, taivaan ilmiöiden tietolähde ja tämä on meidän kesäspesiaali. Mitä taivaalla tapahtuu toukokuusta aina elokuun loppuun? Otetaan selvää. Taivaallisten ilmiöiden saloihin meitä vihkii professori Emeritus Markku Poutanen ja äänikäsittelyn on tuttuun tapaan tehnyt audiotohtori Tomi Taskinen. Ja minä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. No niin kuin tässä on varmaan nyt jo ehditty huomata, niin kesätaivas on meillä jo tässä toukokuussa itse asiassa varsin vaalea ja mitä pohjoisemmas tästä mennään, niin sitä vaaleammaksi ne yöt käy. Ja me pohjoisessahan yötöntä yötä aletaan viettää ihan näillä hetkillä, vai mitä Markku? Mikäs on tämä meidän maallinen tilanteemme täällä? Kyllä joo, sama, samat ajatukset, että yöt lyhenee. Ja tosiaan mm. tämä on siinä mielessä mielenkiintoinen tämä kesäaika, että tässä huomaa hyvin, miten Suomi on pitkä maa. Täällä Etelä-Suomessa vielä niin on, no, sanotaan ei nyt pimeää, mutta kuitenkin aika hämärää siellä keskiyöllä ja sitten kun mennään pohjoisempaan, niin Keski-Suomessa alkaa olla varsin vaala, ja kun mennään Lappiin saakka, niin eihän siellä yötä ole. Eli tavallaan tässä jo tämä 10 asteen leveysaste niin tekee aika tavalla. Ja voi kuvitella, että kun mennään tuonne Keski-Eurooppaan, niin siellä on jo ihan erinäköinen kesäyö. Että kesällä tämän eron huomaa leveysasteen mukana, kuinka se yö lyhenee tai pitenee. Ja varmaan kerropa, olenko ihan nyt hakoteilla, kun tästä yhtäkkiä rupesin vaan tätä päässäni hahmottelemaan, että jos me oltaisiin, sijaittaisiin niin kuin lähempänä päivän tasaajaa, niin tämä ei olisi yhtään näin dramaattinen. Että tässä on just tämä, kun on semmoinen osa niin kuin tästä maasta, missä aurinko ei laske lainkaan, niin se jotenkin tekee tästä dramaattista. Kyllä, ja tosiaan mitä pohjoisemmassa mennään, sitä isompia nämä erot ja sitä nopeampia ne muutokset tässä kesän tullen on. Ja tosiaan, jos mennään tuonne kääntöpiirien välillä lähemmäs päivän tasaajia, niin eihän siellä kauhean paljon eroa kesä- ja talvi talviöiden välillä ole, että yö tulee aina melkein samaan aikaan. Toki on sinne pientä vaihtelua siellä, mutta kuitenkin ei täynnä tällaista dramaattista. Ja sitten jos tosiaan mennään tuonne johonkin, sanotaan vaikka huippuvuorille, niin sehän on ihan jos suomalaisittaakin todella outoa, että ensin on kaamosta ja yötä ja sitten se aurinko nousee siellä ja menee noin kuukausi ja sen jälkeen se aurinko ei enää laske. Eli siellä tämmöinen nousu ja lasku on hyvin lyhyt kestoinen vuoden kuluessa, toisin kuin täällä Etelä-Suomessa, jossa ihan oikeasti kyllä näitä vuoden aikoja tällä tavalla auringon mukaankin voidaan katsoa. Tämä tuntuu jotenkin todella merkilliseltä, että auringon nousu ja lasku on harvinaista herkkua. Joo, tosiaan utsioilla aurinko laskee seuraavan kerran vasta 27. päivä heinäkuuta, ja tietysti siitä kun tullaan sitten tonne Rovaniemelle, niin vähän helpottaa tämä jatkuva aurinkopaiste, mutta tuota, Etelä rannikolla tulee seuraavan kerran kunnolla pimeätä vasta ensimmäinen kahdeksatta, ja muu maa sitten hissukseen seuraa siinä perässä silleen, että utsioilla tulee sitten pimeätä seuraavan kerran vasta syyskuussa, että tämmöistä valosta aikaa on meillä nyt tässä käsillä ja koska on tällaisia vaaleita öitä nyt tässä hollilla, niin monikaan tähti taivaan ilmiö ei näy meillä ollenkaan tai näkyy hyvin huonosti. Mutta onneksi vaaleillakin taivaalla riittää, riittää katsottavaa ja, ja, hyvä uutinen tässä on se kaikille iltatorkuille se, että, että tota, ei tarvi ollenkaan valvoa niin paljon kuin tummina Tum, tummien öiden aikaan. Öö, nyt annan vinkin jo heti tähän alkuun, mahdollisesti strategisesti huono vinkin näin sen, ajalta, sen kannalta, että olisi kiva, että kuuntelette podcastin loppuun, mutta siis meillä on tosiaan Ursan etusivulla löytyy koko kesän ajan tämmöinen nosto siinä ajankohtaista kohdassa nimeltä kesätaivaskin on täynnä luonnonilmiöitä, eli siellä näitä sitten listataan myös näitä kesän ilmiö. Jos haluaa muistuttaa ja kerrata sen näitä, mitä me tässä jutellaan, niin sieltä, sieltä, sitten löytyy. No, meillä on nyt siis kesäpäivän seisaus tulossa just vähän ennen juhannusta 26. ja Suomen aikaa se tarkka hetki on kello 23.50, mutta tota, mitä tämä niin kuin, okei siis nyt päivä on silloin kaikkein pisimmillään, ja sitten valon määrä alkaa hyvin hitaasti siitä huveta taas sit kohti syksyä. Mutta mitä tämä tarkoittaa maapallolle avaruudessa? Siellä tämä meidän Voltsi lentää ja tota noin, niin se on jollain tavalla kallellaan. Ja mikä tämä mikä tää kesäpäivän seisaus on planeetalle? Me ollaan radalla auringon ympäri juuri semmoisessa kohdassa, missä tämä pohjoinen pallon puolisko Näkyy kaikkein parhaiten sinne auringon suuntaan, jos auringosta katsotaan. Me voidaan ajatella niin, että tämä maan pyörimisakselin suunta ei muutu, mutta kun me kierretään auringon ympäri kerran vuodessa, niin se tarkoittaa silloin sitä, että kun me ollaan toisella puolella rataa, niin silloin tämä pohjoinen pallonpuolisko on kallistuneena poispäin auringosta. Meillä on keskitalvia. Nyt me ollaan sitten taas täällä toisella puolella rataamme, jossa me ollaan sitten kallistuneena tuonne auringon suuntaan. Ja tämä juuri tämä kesäkuun 20. päivä, kun ollaan siinä pisteessä, jossa kaikkein ollaan, ollaan juuri siinä kohdassa. Ja, ja tämä on ihan sama kuin kauheasti siinä jouluntien olla odotellaan, että kun se päivä rupeaa pitenemään, niin mä en tiedä kuinka moni tässä nyt kauhean innolla odottanut, että se päivä rupeaa lyhenemään, mutta näin siinä käy. Ja se ei ole yhtä dramaattinen tietysti tässä kesällä, koska sitä valoa saa kuitenkin riittää tuonne pitkälle loppukesään saakka, että sitä ei huomaa sillä tavalla – Muuta kuin tietysti se, että aurinko aina illalla vähän aikaisemmin laskee ja aamulla vähän myöhemmin nousee, mutta se ei ole sillä tavalla dramaattinen valonmuutos kuin mitä talvella. Ja tietysti toinen asia, mikä tässä on hyvä muistaa, kun maaratahan on pikkasen soikea, niin nyt sitä ei kauhean usein tule mieleen, että mehän itse asiassa tämän pohjoisen pallonpuoliskon kesän aikana ollaan kauimpana auringosta. Tämä hetki, jolloin, jolloin mä on radallaan kauempana auringosta, niin on heinäkuun viidentenä päivänä tänä vuonna. Ja se on suunnilleen aina plus minus yksi päivä samoihin aikoihin tuossa. Ja e, tarkoittaa silloin sitä, että maa on, saa pikkasen vähemmän tätä auringon lämpöä ja valoa, mutta kun tämä rata on niin vähän soikea, niin me ei oikeastaan sitä huomata täällä maan pinnalla, että nimenomaan tämä akselin ja maan, maan kallistuminen sinne aurinkoon päin, niin on se, joka määrittää nämä vuodenajat, ei suinkaan tämä, että ollaanko me se aavistus lähempänä vai kauempana auringosta. On, niin kuin se on jotenkin helppo ehkä sitä kautta hahmottaakin, että se pyörähdysakseli aina osoittaa samaan suuntaan, koska se pohjan tähti on meillä se, jonka mukaan pystyy suunnistamaan. Ja pohjoinen, tämä pyörähdysakselin pohjoinen pää, kuvitteellisen pyörähdysakselin, se ei ole mitään fyysistä metallitankoa ole, mutta että se osoittaa aina sinne suunnilleen pohjan tähteen päin. Niin. Ja hyvä onkin, että siellä ei ole, koska sitä saisi sitten joka päivä käydä siirtämässä. Nimittäin tämä maan todellinen pyörimisakseli kiinteän maanskuoren suhteen, niin se menee tuommoisen 10 metrin, 15 metrin läpimittaisella alueella vuoden aikana. Että jos me ihan tarkasti halutaan se panna oikeaan paikkaan, niin sitä joutuu sitten joka päivä vähän sitä akselia sieltä niin kuin siirtämään, että nähdään missä se... On. Tämä on tosin tämä on niin pieni, että eihän me paljon silmistä nähdä siellä pohjan tähden suunnalla, mutta tarkoissa mittauksissa ja vaikka satelliittipaikannuksessa, ne niin kaikki tämmöiset täytyy ottaa huomioon. Siinä olisi muuten tosi semmoinen suureellinen duuni, että mitä teet? No, käyn säätämässä päivittäin tota maapallon pyörimisakselin suuntaa. Hieno säätämässä. No siinä sitten samalla tietysti toinenkin virka olisi auki, nimittäin joudutaan tuota napapiiriä siirtämään myös samalla tavalla vitsi, pitäisiköhän alkaa harkita tota noin, niin nyt tästä työllisyysnousuun. Siinä varmaan nimittäin se ei ole yhden ihmisen hommaa siirtää sitä tankoa siellä sitten. Kyllä. Ja, ja näin sivun mennä sanoen, niin moni varmaan suuntaa sinne Lappiin ja Rovaniemelle ja Lapapiirille näin kesäaikana. Älkää uskoko sitä paalua, mikä siellä Napapiirin majan vieressä sanoo, että tässä on Napapiiri. Ei Se siinä se oli siinä 1800-luvulla, se on tällä hetkellä pari kilometriä pohjoiseen, mutta se, siellä ei ole mitään merkkiä. Siellä napapiiri jätättää. Mä ajattelin vähän, että voisi nyt hoitaa tämän kesätaivaan ihmettelyn sillä lailla, että käydään ensin läpi, että mitä kaikkea näkyy päivätaivaalla. Sitten katsotaan vähän hämärän ilmiöitä ja sukelletaan il, sitten yöajan ilmiöihin siinä lopuksi. Tehdään näin, jos kellään ei ole mitään tätä vastaan. Näin voitaneen menetellä. Hyvä. Päivätaivaalla sitten, jos me lähdettäisiin tuosta kuusta liikkeelle, vanhasta kunnon kuusta, niin, niin jos nyt kesä, nyt nimenomaan siis päivätaivaalla katellaan kuuta, niin mitä siellä voisi nähdä? Lähinnä voisi sanoa, että päivätaivaallahan me nähdään sitten tämä kuun sirppi tai puoli kuu on ehkä se kaikkein helpommin näkyvä, koska se on jo riittävän kaukana sitten auringon suunnalta ja kun sen suunnilleen tietää, missä päin se on, niin kyllä se sieltä ihan kirkkaana, kesäpäivänä näkyy ja tietysti mitä lähemmäs täyttä kuuta mennään, niin sitä paremmin, mutta silloin me taas tullaan siihen ilmiön, että se täysi kesällä on siellä hyvin alhaalla ja sen takia sitten taas vähän huonommin näkyvissä, että ne on nämä puolen kuun paikkeet, kun, kun, näkyy sekä, sekä sitten illalla Tämä ensimmäinen neljännes tai sitten tuota aamutaivaalla voi vielä nähdä ennen kuin se laskee tuonne länteen, niin, niin tuota, tämä viimeisen neljänneksen, että tämä on semmoinen, joka voi sanoa että näistä maan ulkopuolisista kohteista, niin melkein ainoa, joka tässä kesällä kunnolla näkyy ja, ja ennen kaikkea päivätaivaalla. Tietysti no, aurinko on se toinen, mitä, mitä, mikä näkyy ja toivottavasti näkyykin, mutta se on, on vähän eri juttu jo sitten. Miten kun kuuhan, eikö kuun pinta on oikeasti niin kuin tosi, tosi, tosi tumma? Olenko käsittänyt oikein? Kyllä, kyllä. Maasta on oikeastaan aika vaikea löytää niin tummia kiviä, mikä, mikä kuun pinnan tämä tummuus on. Että se vaan näyttää, kun se on siellä tummassa ja mustassa avaruudessa ja aurinko paistaa, niin se näyttää kirkkaalta, mutta oikeasti se heijastaa hyvin vähän auringonvaloa. Mä jotenkin tykkään tästä päivätaivaan Kuusta siinä mielessä, että siitä jotenkin tulee tosi hyvin ilmi tämä, että miten se päivätaivaan sininen verho, niin itse asiassa se ei ole täysin läpitunkematon, vaan, vaan siitä todellakin sitten kun on riittävän tai kirkas kohde siellä <tosikin> ikään kuin ilmakehän takana, niin se voi hyvin sieltä, hyvin sieltä nähdä. Mä muistan, mulle tuli... Sitten tästä on nyt jo useampia vuosia, mutta mulle tuli kerran puhelu kesäaikaan töihin. Siellä oli joukko kesälomalaisia paistatellut päivää pihalla ja sitten oli nähnyt taivaalla tällaisen ihan kuun näköisen asian ja olivat hyvin hyvin hämmästyneitä ja halusi tietää, että mistä tässä oikein on kyse, mutta mä rupesin miettimään, että mistähän tämä ajatus oikein on joillekin tullut, että kuun voisi nähdä vaan yötaivaalla. Joo, en tiedä. Tämä on ilmeisesti ihan tämmöinen yllättävän yleinenkin ajatus siitä, että kuu näkyy yöllä. Ehkä se ajatus siitä, että aurinko näkyy päivällä ja kuu yöllä, mutta tosiaan riippuen ihan siitä, missä kohtaa se kuu on ratasi ja samalla tietysti suhteessa aurinkoon nähden, kun tätä maasta katsotaan, niin se voi näkyä ihan mihin aikaan vuorokaudesta, vaan riippuen juuri sitä kuun vaiheesta. Ja, ja tietysti silloin, kun kuu on tämmöisenä sirppinä tai puolikuuna, se on lähempänä aurinkoa ja kun se on täysikuu, niin se on vastakkaisella suunnalla kuin aurinko ja sitten taas mennään sinne kohti viimeistä neljännestä, niin sitten taas näkyy siellä enemmänkin aamutaivaan puolella. Niin kaikki nämä on oikeastaan semmoisia, mitkä, mitkä sitten ei, ei välttämättä tule mieleen, vaikka siinä se on meidän silmiä edessä joka päivä, joka yö. Jos, jos tähän so kohtaan sopii vähän avautua tota, liittyen tällaisiin kuuhun liittyviin harhaluuloihin, niin aina silloin tällöin joudun jouduin työni puitteissa etsimään tällaisia kuvituskuvia, joissa sitten olisi kuu taivaalla. Ja sitten hyvin usein törmään tällaisiin, missä, tota, niin kuin tällaisiin julkisissa kuvapankeissa, missä on kuin kuun sirppi ja sitten sinne sirpin sisään on laitettu tähtiä. Ikään kuin kuu olisi jotenkin oikeasti semmoinen avaruudessa leijuva banaanin muotoinen asia silloin niin kuin Sirpin aikoihin ja, ja tämä on jotenkin semmoinen, että eikö nämä ihmiset yhtään ajattele, <laughs> mitä, mitä ne tekee, apua? No kuule, mulla, mulla on se toinen mieliharmitus aina sarjakuvissa kaikissa, kun siellä piirretään kuu taivaalla. Sehän on yleensä tämmöinen Sirpin alle, alle puolikuun tämmöinen Sirppi, joka on useimmiten täysin väärässä asennossa, jos kuvitellaan, että on, on joku ilta ja kuu näkyy taivaalla, niin se onkin sitten vasen valastuna siellä, mikä on itse asiassa tämä sirppi aamutaivaalla. Että joko siinä puhutaan aamuyöstä tai sitten me ollaan eteläisellä pallonpuoliskolla, että en tiedä kumpaa siinä tarkoitettiin, mutta tämä melkein niin kuin aina vedään raksin seinään, kun näen, että ahaa, nyt on kuu on oikeassa asennossa tuohon kuvaan piirretty. Tämä on, on toinen tämmöinen hauska asia, et vaikka se on siellä taivaalla, niin ei sitä tule ajatelleeksi, että missä asennossa oikeastaan siihen pitäisi siihen sarjakuvaan piirtää. Akuankassa muuten on aika usein väärinpäin. Joo, tässä mä nyt pitää vähän suitsia itseäni, koska mu tuli heti mieleen muita tällaisia kuuharmituksia, mutta ei nyt ruveta, ei kiusata kuuntelijoita tällä. Että, mutta tota noin, niin, vaikkapa YouTuben kommentteihin, kertokaa meille teidän omat kuuharmitukset, niin, niin tota, miten kuuta huonosti on kohdeltu populaarikulttuurissa. Mennään eteenpäin päivätaivaalla. Nythän siis tosiaan päivätaivaalla, kun ei sitten tähdet ja planeetat on niin meidän riemunamme siellä, paitsi ehkä se meidän oma päivätähtemme, kotitähtemme aurinko, koka kesällä mielellään saakin siellä näkyä, niin sitten meillä on kaiken näköisiä ilmakehän ilmiöitä, jotka tavallaan dominoi tätä kesäistä päivätaivasta. Ruvetaan vähän käymään läpi nyt kaikkia näitä erilaisia erilaisia ilmiöitä ilmakehässä. Me mietin, että aloittaisiko ukkosista ja tällaisista muista myrskyilmiöistä, niin kesällähän koetaan usein tosi paljon ukkosia ja muita rajuilmoja, mutta, mutta miksi just kesäsin? Se on ihan, lämpö, voi sanoa, että melkein lämpötilaeroista, eli kun on riittävän lämmintä. Tietysti jos mennään tropiikkiin, niin siellähän tämä ympäri vuoden tämmöisiä ukkosia voi esiintyä, meillä tosiaan nämä olosuhteet on semmoista talviaikana keväällä ja kesällä, kevää, keväällä, ja syksylläkin vielä, niin oikeastaan olosuhteet ei ole sopivia, mutta kesä on juuri se aika, jolloin, jolloin näitä ukkospilviä voi syntyä. Ja voi sanoa, että kyllä jos ajattelee näitä ilmakehän ilmiöitä, niin kyllähän ne ukkoset on yksi niitä näyttävimpiä ja varsinkin kun tulee tämmöinen todella hieno, hieno ukkospilvi ja sitten se ei välttämättä enää niin hauska olekaan, kun se tulee siihen päälle ja salamoja jyrisee oikein, oikein lujaa. Mutta siellä on sitten kaikenlaisia tällaisia, mitä kun tietää katsoa ja, ja joskus huomaa ihan sattumoisinkin, vaikka vyörypilvet on tämmöisiä, jotka kulkee, saattaa kulkea siinä ukkosen edellä ja, ja monta kertaa ne on juuri semmoisia, niihin liittyy sitten voimakkaita tuulia, mitkä aiheuttaa sitten puita kaatuu ja, ja vahinkoja tapahtuu, mutta kyllä ne kieltämättä ne on todella vaikuttavan näköisiä. Ja tähän liittyy tämmöinen käsite kuin ilmasähkö. Puhutaan huonon sään ilmasähköstä, johon nimenomaan liittyy just esimerkiksi näitä ukkosia ja, ja tähän liittyy sitä, että näissä korkeissa ukkospilvissä, niin siellä on kaiken varauksia sitten, kun tulee ylösvirtauksia ja sitten sieltä ja sitten potentiaalieroja maan ja pilvien välillä. musta jotenkin tuntuu, aika silleen niin kuin jännältä, että ilmassa ja pilvissä voi olla sähköä. Sitä jotenkin arkielämässä tuu ajatelleeksi. Joo, kyllähän se, jos ajattelee, ajattelee niin päin, että kyllähän sinne valtavasti mahtuu 10 kilometriä korkea pilvi ja siellä sisällä sitten kaikenlaista ja pakkohan Siinä on melkoisia jänniteeroja olla, että me saadaan tuommoinen valtava salama synnytettyä, joka, joka synnyttäminen ilman ihan noin niin kuin ihmisen toimesta niin olisi aika hankalaa tai mahdotonta, että kyllä siellä valtavat voimat on. Ja toinen, mitä joskus tulee itselle hauskuutettua, on ajatus siitä, että kuinka paljon vettä siellä meidän pään päällä loppujen lopuksi on. Että jos ajatellaan sitä, että sade on vaikka, sanotaan, että 101 millimetrin vettä. Sehän tarkoittaa litraa, yhtä litraa 4 metrille. Jos meillä on kilometrikanttinsa oleva alue, niin se tarkoittaa sitä, että siihen tulee miljoona litraa vettä. No, pilvethän on paljon laajempia, että siellähän on niin kuin miljoonia ja miljoonia litroja vettä tuolla meidän pään päällä, ja sitten se meidän niskaan. Ja sekin pysyy siellä, ennen kuin se alkaa sataa alas. Ja, ja tämä mun yksi lempari tällaisista knoppitiedoista on se, että ilmakehä itse asiassa painaa aivan hirvittävän paljon yli viisi – kertaa 10 potenssiin 18 kiloa. Meidän oikeastaan voisin kertoa tämän toisinpäin. Siinä on iso ero, onko korkeapaine vai matalapaine. Ja kun paine tulee, niin maan kuori painuu noin kaksi senttiä lyttyyn verrattuna normaalitilanteeseen. Kun matalapaine tulee, niin se pääsee taas pongahtamaan ylöspäin sen sentin pariin. Eli tämä ilmanpaineen muutokset aiheuttaa jo kiinteässä maankuoressa, kalliossa, kaikessa, niin ne painuu alaspäin lyttyyn tai nousee vähän ylöspäin pari-kolme senttiä riippuen, onko meillä matala paine vai korkea paine. No, just. Ja, joo, <laughs> niin, niin. Ja sitten otetaan joku, sitten jos palataan tässä vielä vähän näihin ukkosiin, niin ukkospilve ja maan jännite on 100 miljoonaa volttia ja Salaman keskimääräinen huippuvirta on 15 000 ampeeria. Niin kuin nämä on, silleen, ja tästä oikeastaan tulee mieleen, kun itselläkin positiivisessa mielessä tukka nousee pystyyn, kun näitä ajattelee, Ni, niin tota, tämä on jotenkin, jos joku vielä muistaa, siitä on monta monta vuotta jo 2021 Ursa järjesti tällaiseen 100 havaintohaasteen missä piti kehotettiin ja kannustettiin kaikkia nyt niin kuin just tällaisia älyttömyyksiä bongaamaan <ympäristöstä>, ympäristöstä. Ja tässä on just se, että, että joku niin kuin ukkonen tai salama, niin tota, siihen sisältyy kaikkea tällaista aika hurjaa fysiikkaa, mitä ei tule ajatelleeksi, mutta näin me, jotka, joita tällaiset ilmakehän ilmiöt ja avaruushommelit kiinnostaa, niin nämä on tällaista niin kuin kutkuttavaa sisältöä, sanoisin. Joo, ja ehkä semmoisena tosiaan yleisvarovaisuusohjeena, että parasta pysyä poissa sen salaman tieltä, että kun tuommoisia lukemia ruvetaan kertomaan, niin ymmärtää hyvin, että ei, ei, siinä passaa paikalla olla, kun salama iskee. Eli tosiaan tämä myös näiden ukkosten kanssa täytyy tietyllä tavalla olla varovainen, että ei, ei todella lähde uhkarohkeasti niitä salamia houkuttelemaan sitten iskemään itseensä. Mm, salamia. Mikäs tässä just yritetään vältellä nyt niitä salamaniskuja, niin mitenkäs tämä ukonilman ilman etäisyys salaman lyönnistä nyt voitiinkaan laskea ja miksi se menee just sille? No se on hyvin sinänsä yksinkertainen sääntö, että, että jos ensin kuuluu jyrähdys ja sitten näkyy välähdys, se on hyvin lähellä. Mutta kun valo kulkee käytännössä melkein äärettömän nopeasti se 300 000 kilometriä sekunnissa ja ääni noin pyöreästi 300 metriä sekunnissa, se tarkoittaa sitä, että kun me nähdään välähdys, salaman välähdys ja ruvetaan laskemaan hitaasti 1, 2, 3 kerran sekunnissa, niin kolmen kun keretään laskea kolmen sekunnin päässä oli, oli kilometrin päässä. Ja, ja sitten jos on vaikka 30 sekuntia kulunut, niin se on 10 kilometrin päässä. Eli tällä tavalla me saadaan likimain arvioitua, kuinka kaukana se välähtää. Ja kun tiedetään kuitenkin, että se saattaa sitten seuraava salama lävähtää jo useamman kilometrin päähän siitä, missä se edellinen oli, niin kyllä se silloin, jos se ukon ilma rupeaa olemaan siinä parin kolmen kilometrin etäisyydellä, ne niin kannattaa jo ruveta aika reippaasti varomaan sitten, että seuraava salama voi tulla hyvinkin lähelle. Eli mennä autoon tai sisätiloihin, eikä minnekään yksinäisen puun alle keskelle niittyä tai veteen. Erityisesti. Erityisesti, joo, huono idea. Sitten on tämmöisiä, mitä oli taas Kalevan tulet? Ne liittyy ukkosiin jotenkin. Kalevan tuulet, ne oikeastaan näkyy sitten tuolla elokuussa, elokuun loppupuolella, kun alkaa olla pimeätä ja on kuitenkin vielä niitä ukonilmoja. Eli Kalevan tuleet on sitten niitä hyvin kaukaisia ukonilmoja, mistä oikeastaan sitä salamointia ei näy, eikä jyrinääkään enää kuulu. Näkyy vain semmoista epämääräistä välkettä jossain kaukana horisontissa ja sitten aika usein, usein sitten puhutaan elosalamista myös, jotka on sitten vähän lähempänä olevia, jos me tämän salaman nähdä, mutta se on kuitenkin vielä sen verran kaukana, että sitä jyrinää ei kuule. Tavallaan tämmöistä välkettä ja salamointia, mutta ilman ääntä, että se on, ne on sitä riittävän kaukaisia. Mutta kun on pimeitä, pimeä, ilta, pimeä yö, niin me nähdään ne, mitä sitten taas keskikesällä, kun on valossa, niin ei me nähdä niitä tämmöisiä silloin, kun ne on kauempana. Ja se on suunnilleen käsittääkseni, kun salaman isku kuuluu enimmillään noin 15 kilometrin päästä, niin elosalamat on sitten, tai nämä Kalevan tulet on käytännössä sitten kauempana vielä. Siitä saa vähän, vähän tällaista fiilistä. Me tehtiin viime kesänä tämmöinen erikoisjakso Taivaan merkit, missä haastateltiin meteorologi Seija Paasosta ja siinä käytiin läpi myöskin vähän sääjuttuja, että jos tämmöiset asiat kiinnostaa, niin ehkä haluaa kuunnella sen nyt joko ensi kertaa tai uudestaan. Ja vinkkinä vielä, että koska nämä ilmakehän asiat ja säähommelit tietysti on erityisesti Ilmatieteen laitoksen hommia. Niin Ilmatieteenlaitos.fi kautta Rajuilmat. Sieltä löytyy tosi paljon perusteellista teematietoa erilaisista rajuilmoista, rakeista ja trombeista ja vyörypilvistä ja kaikista muista tällaisista. Ja sitten tosiaan näistä erilaisista ukkosista ja niistä jänniteeroista ja muusta tällaisesta. Että se on esimerkiksi hienoa, että salama iskee lähelle valon nopeutta. On tämmöinen niin oma. Suosikki. Siellä. Mutta mut sitten näihin rajuilmoihin usein liittyy sateenkaaret. Voisi kerrata, kun se on niin semmoinen rakastettu ilmiö, että et miten nyt sateenkaari taas syntyy ikään? Sateenkaaret syntyy, kun auringonvalo heijastuu sadepisaran sisältä. Ja itse asiassa siinä, siinä mielessä hän liittyy rajuilmoihin tai sadekuuroihin. Että jos meillä on tällainen tasainen matala paine, pilvi päällä, niin eihän aurinko paista siellä alla. Eli me, ei, siellä ei ole sitä auringonvaloa, mikä synnyttää sen sateenkaarin, Eli se on tämmöinen rajat, rajatulla alueella oleva sade, josta sitten taas sen pilven sivusta takaa jostain se aurinko pääsee paistamaan. Eli silloin selkä auringon suuntaan niin me nähdään sillä vastakkaisella suunnalla sitten tämä sateenkaari, missä tämä valo, auringon on sitten sen kulkiessa sen pisaran läpi, niin hajonnut sitten tähän no kirjaamme sitten sateenkaaren väreihin, eli spektriin, ja se sitten, kun ne pikkasen eri suuntaan sieltä pisaran sisältä lähtee, niin sen takia me nähdään tämmöinen sateenkaari, missä sitten on toisella reunalla punaista ja toisella reunalla sitten sinistä tai violettia ja kaikki ne värit sitten siinä välissä. Eli auringosta tulee vähän niin kuin tällaista valkoista valoa, missä on kaikki värit yhdessä kimpussa ja sitten kun se menee tällaiseen vesipisaran läpi, niin se ta toimii ikään kuin tällaisena prismana, joka sitten hajottaa ne kaikki värit viuhkamaisesti suorastaan, niin kuin erottaa ne toisistaan, se ja ne voidaan sitten siinä erottaa. Miten, miten tämä vesipisaran koko liittyy tähän ö, syntyvän sateenkaaren? Se jonkun verran vaikuttaa esimerkiksi siihen sateenkaaren kirkkauteen ja sitten vähän muihinkin ominaisuuksiin sillä tavalla, että jos pisarat on kovin isoja, niin saattaisi kun ne putoaa sinne samaan aikaan alaspäin, niin vähän litistyy ja se, se pikkasen vaikuttaa sitten siihen sateenkaaren näkymiseen. Mutta oikeastaan semmoinen aika hauska ilmiö, mitä joskus huomaa, on se, että sen sateenkaaren sisäpuolella on tämmöisiä vähän niin kuin lisärenkaita, interferenssikaaria ja ne syntyy taas tämmöisissä aika pienissä sadepisaroissa ja sen takia sitten ei niitä joka kerta nähdä, mutta aina, aina silloin tällöin näkee ja siinä mielessä tämä on, on hauska ilmiö, että kun, kun, sen huomaa katsoa, niin kyllä siihen kiinnittää huomiota, mutta yleensä vaan niin silloin sateenkaari, mutta sieltä voi nähdä aika paljon. Ja sitten toi, totta kai se toinen, toinen, mikä aika usein on tämän varsinaisen pääsateenkaaren ulkopuolella, on sitten tämä toisen kertaluokan tai toinen, toinen sateenkaari siellä ja sivusateenkaari. Ja se on siinä taas sitten hauska sitten ne värit on päinvastaisessa järjestyksessä kuin varsinaisessa sateenkaaressa. Että se tulee taas siitä, että se valo sieltä pisaran sisältä niin heijastuu sille pisarassa kahteen kertaan ja sen, jälkeen, sen takia sitten se on, on erinäköinen ja tulee pikkasen eri kohtaan näkyviin tuolla taivaalla. Mutta tosiaan nämä kaksi kirkka, kirkkainta sateenkaarta, niin ne näkyy sitten sillä vastakkaisella suunnalla kuin aurinko. Eli sillä tavalla ei tarvitse enää sen auringon suuntaan katsoa. Onko tällaiset tuplasateenkaaret harvinaisia? Ei kauhean harvinaisia ole, mutta ne on sen verran kuitenkin vaatii sitten jo kunnollista sadetta ja ehkä, ehkä kuitenkin vähän olosuhteita. Ne on himmeämpiä, Et niitä ei välttämättä sillä tavalla huomaa, mutta kyllä jos on semmoinen kunnon sadekuuro, niin kyllä sinne melkein aina se tuplasateenkaari näkyy sitten, että että kyllä se ei, se ei, se, harvinaisempi, paljon harvinaisempi ole, mutta ehkä sitä sillä tavalla siihen niin kiinnitä huomiota, ellei se sitten todella ole kirkas. Niin kun, se on kuitenkin aina himmeämpi kuin tuo pääsateenkaari, että siinä mielessä siihen ehkä ei heti kiinnitä huomiota, jos se jää kovin himmeäksi. Ja jos on vähän vaikeuksia muistaa sitä, että miten se nyt meni, että, että minkä kokoinen sadepisara pitää olla, että saadaan oikein kirkas, kirkas ja värikäs sateenkaari, niin Ikään kuin siellä toisessa ääripäässä on sitten tällaiset hyvin hailakanväriset sumukaaret, mitkä on sitten tapahtuu hyvin pienissä, niin kuin sumu sanana jo toivottavasti ja mahdollisesti herättää ajatuksen sellaisesta ihan niin kuin hyvin hyvin pikkuisista pisaroista, niin siellä syntyy hyvin hailakkaita, hailakkaita kaaria ja sitten taas isot mehevät vesipisarat synnyttää sitten oikein värikkäitä sateenkaaria, mutta sitten jos sateenkaari syntyy silloin, kun aurinko on oikein matalalla lähellä horisonttia, niin sieltähän on melkein sitten jo sinertävät sävyt suodattuneet pois. Aurinko näyttää punaiselta siellä horisontissa ja myöskin nämä syntyvät sateenkaaret on punaisia. On ja voisi sanoa, että se on kyllä aika eksoottinen. Näkyy niitä kauhean usein en näe, mutta kyllä sen sitten kun, se sen näkee, niin se jää mieleen. Se on jotenkin niin oudon näköinen, kun sitä puuttuu kaikki muut värit, se on vain punainen. Ja se, se, on todella tämmöinen, voi sanoa, niin kuin eri, erityisen ja erikoisen näköinen. Ja se on, sillä tavalla täytyy olla, olla tilan aurinko on juuri laskemassa. Se on ihan siellä taivaan rannassa tai, tai sitten aamulla se on juuri nousemassa sieltä. Ja muuten, muuten sitten tietysti, kun se aurinko nousee ylemmäs, niin siellä sitten kaikki värit pääsee jo ilmakehän läpi tulemaan ja rupeaa näkymään nämä kaikki muutkin. Mutta se on juuri se pieni hetki, kun se on ihan siellä matalalla ja aurinko itse näkyy punaisena, niin ei se sateenkaarikaan mitään se muuta osaa kuin sitä punaista heijastaa. Mitä sateenkaaren päästä löytyy? Jaa, en ole koskaan saanut kiinni sitä päätä, että mitähän siellä on, mutta tuota, tätä oikeastaan voisi ihan kesällä, kun tulee semmoinen kaunis kuuma aurinkoinen päivä ja vähän hellettä siinä ja haluaa vähän viilennystä, niin ottaa puutarhan letkun ja yrittää saada sitten päästä tulemaan semmoisen oikean ohuen sumun ja kääntyy sopivasti sinne ja aurinko jää selän taakse ja katselee, mitä sieltä heijastuu, niin sieltähän saa tämmöisen itse tehdyn sateenkaaren, tai oikeastaan kun se sopivasti siihen laittaa, niin siinähän näkyy koko ympyrä, ei pelkästään tätä yläpuolista kaarta, että näitä voi tehdä itsekin sitten. Ja ehkä sieltä sitten, no ehkä se puutarhan löytyy sieltä sateenkaaren päästä sitten. Itse asiassa toinen tuli mieleen, ei välttämättä puutarhaletku, mutta tuommoinen ihan perus sumupullo, mitä voi vaikka kukkien sumutteluun tai silityshommissa käyttää, niin se on aika helppo tapa saada semmoista just oikein kokosta pikkupisaraa siihen, niin siinä saa tehtyä sitten sateenkaaria. Joo, sillä saa tehtyä sumukaaria, mutta tosiaan puutarhaletkulla saa ihan, ihan värikkäitäkin sateenkaaria, että riippuu kuinka, minkälaista pisaraa sieltä sitten saa ulos tulemaan siitä ja Siinä se on ihan hauska, hauska leikki, on vaikka lapsille näyttää, että nyt, nyt mä teen sateenkaaren. Ja ideahan tässä oli vähän se, että sateenkaari on jokaiselle henkilökohtainen, eli kahden ihmisen sateenkaaret eivät ole koskaan samanlaisia, koska he eivät katsele samojen silmien läpi, ja, ja näin ollen se sateenkaari sitten menee vähän eri paikkaan. Vaikka samoja sadepisaroita katsottaiskin ja aurinko olisi kummankin selän takana. Kyllä, ja tästä syystä tosiaan sitä, sateenkaaren päätä ei koskaan saa kiinni, koska jos sä lähdet kävelemään sinne sateenkaaren suuntaan, niin sateenkaari siirtyy samalla tavalla, koska ne pisarat, mistä se syntyy, niin ne ei ole enää niitä pisaroita, mistä se ensimmäinen näkymä oli, vaan ne on jotain muita pisaroita sitten ja muussa kohtaa. Eli siinä mielessä sitä sateenkaaren päätäkään ei sitä kiinni saa. Semmoinen ilmiö, joka usein virheellisesti yhdistetään Sateenkaariin on haloilmiöt, joista me tuossa puhuttiinkin jo huhtikuun jaksossa vähän pitkällisemmin, mutta mikä nyt, mitä, mitä eroa on sateenkaarilla ja haloilla ja miksi ne kuitenkin voi näyttää joskus vähän samanlaisilta? Mitä yhteistä ja mitä erilaista? Yhteisesti on se, että auringonvalo joko taittuu tai heijastuu, no haloissa lähinnä heijastuu sitten, ja usein jääkiteen pinnasta, että ne on sitten jääkiteissä syntyviä ja korkeammalla ilmakehässä niin, että siellä ei ole sitä irto, irtonaista vettä ja pisaraa, vaan todella ne on sitten jossain pilvissä olevia jääkiteitä, mitkä sitten, mistä sitten tämä auringon valo heijastuu ja se oikeastaan se semmoinen helpoin ja tämmöinen nyrkkisääntö on se, että Sateenkaari on vastakkaisella suunnalla, kuin aurinko ja halot näkyy yleensä sitten enemmän tai vähemmän auringon suunnalla. Eli jos auringon ympärillä näkyy rengas, niin se ei ole sateenkaari, vaan se on halo. Tai sitten jos auringon sivulla näkyy tämmöiset sivuauringot, jotka joskus todella voi olla valtavan kirkkaita ja niissä voi näkyä värejä vähän niin kuin sateenkaaressa, niin ei sekään ole sateenkaari, vaan sekin on sitten halo. Ja haloilmiöitä tosiaan niitä näkyy ympäri vuotta. Ja, ja kesällä tietysti sitten, erityisesti kun aurinko ei ole aivan niin kuin korkeimmillaan, vaan vähän, vähän matalammalla, niin niitä. Niitä voi sitten nähdä, niin tota, ehkä me ei mennä nyt kuitenkaan haloilmiöihin kauhean syvällisesti. Tässä ne ei usein tällaiset hienoimmat näytelmät nähdään tässä kevään, kevään kynnyksellä. Mutta että haloilmiöitäkin voi taivaalta löytää ja sitten muita tällaisia niin kuin, värikkäitä kehiä, mitä taivaalta voi löytää. Joskus myöskin jostain lampien pinnoista on asia nimeltä siitepölykehät. Nyt tässä me tehdään tätä toukokuussa tätä jaksoa, niin eks tässä kesän kynnyksellä eletä oikeaa siitepölykehien kulta-aikaa? Tässä joo. Tämä on vielä toukokuu on sitä ja varmasti monet allergiot toivovat, että näitä siitepölykehiä ei enää kohta näkisi, että menetään siitepölykausi ohi. Mutta kyllä niitä riittää kesälläkin. Heinät alkaa kukkia tuossa ja ne ei ole ehkä niin näyttäviä sitten kuin näiden puiden aiheuttamat siitepölykehät, mutta tosiaan sitten esimerkiksi veden pinnalle, sinne, sinne saattaa sopivaa siitepölyhiukkasia tulla riittävän määrän. Me nähdään, nähdään tai sitten jotkut, jotkut muut asiat saattaa aiheuttaa tämmöisen, joka näyttää melkein kuin öljykerrokselta siinä, missä sitten valo hajoaa väreihin. Kaikkia tämmöisiä kannattaa katsella, koska ne on monta kertaa aika näyttävän näköisiä, kun ne huomaa sieltä mä, eikö mänty ole tämmöinen niin aika yleinen siitepölykehien aiheuttaja Suomessa? Joo, mänty, mänty on varmaan yksi niitä yleisimpiä. Ja mun ymmärtääkseni mänty on siinä mielessä ihan hyvä, että ne siitepölyhiukkast on sen verran isoja, että ne ei kauhean monelle aiheuttaa allergiaa. Että mäntyä voi aika turvallisesti katsoa, mutta muistanpa kerran auto oli pysäköitynä mänty, mäntymetsään. Siinä oltiin päivän verran siellä paikalla ja tuota, Kyllä se, se perusteellisen suursiivouksen meni se auto sen jälkeen, kun sitä siitepölyä oli niin kuin joka paikassa, että niitä voi todella, sitä voi olla todella runsaasti ja tämä on juuri semmoinen hetki sitten, kun aurinko paistaa matalalta, sieltä on laskeva aurinko jossain metsän päällä ja tuuli vähän pöllyttelee sitä siitepölyä sinne puiden latvojen yläpuolelle, niin siellä voi todella näkyä aika hienojakin kehien, on yleensä aika pieniä sen auringon ympärillä, että siellä on tietysti sillä tavalla hankala katsoa, kun se aurinko on siinä niin kirkas, mutta siellä niitä on. Että jos, jos osaa katsoa ja tietää katsoa, niin kyllä ne sieltä niitä aika, aika hyvin löytää. Eli ne on pienempiä kuin tämmöinen tyypillinen haloilmiö 22 asteen rengas, joka voi silleen ympäröidä aurinkoa, niin ne on niin kuin hyvin lähellä sitä auringon kiekkoa sieltä taivaalla. Ko. Joo, näin, näin, on ja sekin riippuu vielä sitten tosiaan, siinä oikeastaan voi jo osittain päätellä siitä, että kuinka, kuinka iso se rengas on, että e, kuinka isoja ne e, pölyhiukkaset on. Eli tavallaan mitä, kuinka se nyt menikään taas, että iso, oliko se niin, että isommat aiheuttaa isomman kehänä pienemmät pienemmän vai ku, kuinka päin se oli täytynyt vähän yrittää luntata, että mitä siinä miten se menikään. Joo, tämä on ihan, ihan totta. Ja, ja tota, ylipäätään ehkä näiden siitepölykehien tunnistamiseen meillä ei ole tässä nyt ehkä aikaa lähteä käymään niitä on nyt aika lailla niitä siitepölykehiä tai eri, eri kasvien siitepölyä. Kaikki ne tuottaa vähän oman näköstänsä kehää, mutta et jos nämä oikein kiinnostaa, niin niistä löytyy kyllä sitten lisätietoa esimerkiksi Ursan ilmakehäryhmän ryhmän sivuilta. Mutta sitten tämmöinen toinen tämmönen, kesällekin tyypillinen ilmakehän ilmiö on siis erilaiset kangastukset. Mi missä, missä, missä näitä voi nähdä ja mitkä on hyvät ajat näiden näkymiseen? Jos haluaisi oikein lähteä, nyt haluaa nähdä kangastuksia, niin mitä pitäisi ottaa huomioon? Kaikkein helpommin tämmöisen pikkukangastuksen näkee, kun ajaa autolla asfalttitiellä kuumana kesäpäivänä, niin se siellä kauempana sitten sen suoran, päässä, niin näyttää siltä, että sieltä siellä on jotain ikään kuin olisi vettä tai tummaa sinne tiellä. Ja se on vain kangastus, missä tämä taivas, taivas, heijastuu sieltä mustasta asfaltista. Ja kangastus on syntyy aina silloin, kun on, on tämmöinen eh, iso lämpötilaero, inversiokerros siinä, missä sitten valo taipuu ja taittuu sitten jompaan kumpaan suuntaan, että onko se maa lämpimämpi ja ilma yläpuolella kylmempi vai onko se toisinpäin. Ja mitä voimakkaampi ja isompi tämä ero on, niin sitä hienompia kangastuksia voi nähdä. Mutta tosiaan niin nämä tämmöiset kaikkein hienommat, ne yleensä syntyy sitten jossain vaikka järven meren päällä, missä sitten joku saari tai merellä kulkeva laiva näyttää nousevan ilmaan siellä. Ja, e, muistan kerran, esimerkiksi olin Tallinnaan matkalla ja oltiin no melkein Tallinnassa saakka, kun mä katselin taaksepäin, Näytti, näytti nimittäin keliltä, jossa voi syntyä kangastuksia. Ja Helsinki oli jo niin reilusti horisontin alapuolella siellä, mutta sieltä ne vaan Helsingin ranta, rannan talot näyttivät nousevan ilmaan. Ja se, kun se joskus vielä suurentaa sitten tätä, niin ne oli aika hauskan näköisiä, kun siellä, siellä Helsinki leijuu sitten taivaan rannan päällä. Ja ei niitä kauhean usein näin, näin hienoja näe, mutta kannattaa aina pitää silmänsä auki, kun tämmöinen tilanne tulee, että sieltä voi joskus yllättäen tulla. Annetaan vielä vähän kangastusvinkkejä tuohon, kun mennään kohtapuoliin noihin hämärän ilmiöihin, mutta katsotaan vielä tästä ensin vähän näitä sumuilmiöitä tästä päivätaivaalta, koska niitähän on tosi paljon, niin kuin sumukaaret mainittiin jo, mutta sitten on vielä pilvikaaret, kastekaaret, pyhäinohde ja brokkenin kummitus. Siis mikä? <coughs> Kyllä näitä riittää, joo. Ja, ja tuota, se, itse asiassa nämä, nämä on aika hauskoja. Esimerkiksi tämä, niin klooria, joka on tämmöinen värikäs kehä sitten pään ympärillä tai, tai sitten tämmöinen ihan, ihan siinä e, oman pään vieressä näkyvä tämmöinen kirkkaampi kohta, mikä näyttää, että se pää, pää, ympärillä on tämmöinen kirkas kehä, eli tämä pyhäinhohde, niin ne johtuu ihan valon sitten sieltä taustalla olevasta, vaikka oliko se sopiva heinikko tai, tai vastaava, missä, missä sitten tuota, tämä valo, takaa tuleva auringonvalo sitten, sitten siroaa ja heijastuu takaisinpäin ja oikeastaan sitten, jos on lentokoneessa, niin melkein kannattaa sitten, jos pystyy etukäteen varaamaan ja laskemaan, mistä näkyy, niin varata sinne pimeälle puolelle tai sille puolelle, mistä aurinko ei paista, niin pilviä vasten hyvin usein näkee sitten näitä gloria-ilmiöitä, jossa tämän lentokoneen varjon ympärillä näkyy tämmöinen kirkkaampi kehä, että näitä kannattaa, voisin sanoa, että näitä kannattaa metsästää. Brockenin kummitus on tämmöinen siis tässä pyhäinhohteen sisällä oleva, just tämän havaitsijan itsensä aiheuttama varjo, mikä sitten saattaa olla, näyttää hätkähdyttävältä joissain tilanteissa, jossa ihan hahmota näkevänsä itseään siinä, mutta että niin kuin ilmakehässä syntyy kaikki ihan merkillisiä ilmiöitä ja jos nämä nyt on niin kuin kiinnostanut ehkä jo aikaisemmin tai nyt sitten tämmöinen voimakas kiinnostus heräsi, niin voi suositella, että Ursalta on ilmestynyt tämmöinen kirja kuin Ilmakehän ilmiöt. Sen on kirjoittanut ja kuvittanut hyvin ansiokas ja, ja ahkera Ilmakehän ilmiöiden kuvaa ja Jari Luomanen ja siellä on sitten tosi paljon lisätietoja näistä tosi monimuotoisista ilmiöistä ja, ja on niin kuin ihan kahvipöydällekin sopiva kirja. Mutta jos mennään nyt pikkuhiljaa, sitten tässä on nyt jo päivää ehtinyt kulua niin maan hitokseen ja, ja olisi jo aika vähän hämärän saapua, niin niin kuin tässä oikeastaan jo mainittiin, tai sä mainitsit tuossa, että kun aurinko on tälleen kesäisen korkealla, niin täysikuu onkin sitten kesätaivaalla matalalla. Ja tosiaan tällaisia matalalla mollottavien täysikuitten kanssahan sitten voi aivan mukavasti viettää iltaa, eikö näin? Kyllä, ja tietysti kaikkein matalimmillaan se on, on kesäkuinen täysikuu. Kesäkuussa on vielä niin valoisaa, ja niin oikeastaan sitä ei kukaan huomaa, että ne on juuri nämä heinäkuun lopun ja elokuun, elokuun täysikuut on sitten sellaisia, jotka on todella näyttäviä, kun yö alkaa jo sen verran sitten hämärtyä siinä, että se kuu on sitten siellä etelässä taivaanrannassa, niin se alkaa, alkaa jotenkin sitten paremmin näkyä siellä. Ja tietysti nyt oikeastaan tässä voisi sanoa, että se ihan se kaikkein matalimmillaan, ne on niin matalalla, se kuu on niin matalalla, että eihän se ihan Etelä-Suomesta näkyy ja Pohjois-Suomessa ei, että täytyy katsoa sitä vähän ennen tai vähän jälkeen täyden kuun, kun se alkaa taas kuu pikkasen korkeammalle kohota, niin se näkyy sieltä, mutta nämä on semmoisia, jotka todella on näyttävän näköisiä ja kun se kuu, no samalla tavalla kuin aurinko on punainen, kun se laskee tai nousee, niin kuukin näkyy sitten semmoisena punertavana, kun se on hyvin lähellä taivaan rantaa, että siellä todella sitä voi sitten lämpimässä kesäillassa siinä katsella. Tosiaan tässä tämän kesän 2024 täysikuut sattuu sillä lailla, että meillä tuo tämä juhannustäysikuu 22.6. Se on virallisesti se, mutta kun se on siinä aamuyöllä, niin kyllä se juhannusta istuessa, niin ikään kuin mahdollisesti tulee nähtyä se ihan se täysikuun varsinainen hetkikin siinä sitten heinäkuussa. 21. päivä heinäkuuta. Ja elokuussa sitten 19. päivä elokuuta, että jos haluaa tälleen ottaa ihan jo, kyllä nämä kalentereissa yleensä löytyykin mainittuna sitten nämä täysikuun hetket, mutta nämä on nyt ne kesän, kesän täysikuut. Vilkasin juuri tästä itse asiassa Stellariumin planetario-ohjelmasta, ei kauheasti hehkuteta sitä täyden täydenkuun hetkeä, se on nimittäin, se on niin alhaalla, että Helsingissä se juuri ja juuri, pilkahtaa taivaanrannan yläpuolelle ja kun mennään vähän pohjoisempaan, niin ei se, ei se edes nouse taivaanrannan yläpuolelle. Tämä on joo, hyvä, kun tuli tarkistettua se, että minullakin mullakin tuli vähän alkoi silleen, niin kuin, tätä puhuessa vähän hirvittää, että itse asiassa pitäisikö tarkistaa, että kuinka korkea. Se on jännä, että, että tässä, niin kuin, liittyykö tähän vähän sitä samaa juttua, että, että kun meillä Suomen, Suomen alueella pohjoisessa, niin se aurinko ei sitten talvella nouse, kun tässä on tämä tämmöinen käänteinen meininki ikään kuin talvi ja kesä. Kyllä, nimenomaan näiden sitten vielä kun kuun rata on pikkasen kallellaan maarataan nähden, se tarkoittaa silloin sitä, että kuu voi matalimmillaan olla vähän matalammalla kuin mitä aurinko on keskitalvella tai olla vähän korkeammalla. Nyt tällä hetkellä on niin päin, että se aurinko kuitenkin nousee Etelä-Suomessa sentään muutaman asteen tai varannan yläpuolelle. Ja, ja nyt tosiaan niin tämä kuu on vähän siellä vielä etelämpänä, eli se, se ei nouse niinkään paljon taivaarannan yläpuolelle tässä kesäkuun juhannuksen täytenä kuuna kuin mitä aurinko nousee sitten jouluna. Eli, eli tässä vielä, vielä vähän niin kuin pannaan paremmaksi tätä, ja sen takia tässä täytyy niin kuin muistaa, että juuri tämä täyden kuun hetkellä, mutta sitten kun mennään päivä, pari päivää eteenpäin tai taaksepäin, niin tuota, silloin se kyllä näkyy vähän paremmin. Itse asiassa nyt kun katselemaan tässä tota, näitä täysikuisia näkymisiä, täysikuun näkymisiä tänä kesänä, niin ne hyvin pitkälti kyllä meneekin sillä lailla, että pohjoisempana Suomessa niin nimenomaan just nämä täysikuun hetket niin aika lailla onkin sitten horisontin alapuolella, että et nyt jos, kuten sanot, sanot tuossa aikaisemmin, että jos ihmiset lähtee Lappiin nauttimaan kesäyön auringosta, niin, niin, kuusta siellä ei sitten tarvitse, ainakaan täysi kuusta ei tarvitse niin riemuita siellä. Sitten. No ei sitä makeita mahaan täydeltä, nauttikaa auringosta <coughs> ja kuusta sitten voi nauttia toisella kertaa. <coughs> joo, ei kaikille, joo, kaikkea hyvä. Tota, no nyt sitten hämärä on laskemassa, niin tässä hämärän aikaan on kaiken näköisiä erilaisia ilmiöitä, niin kuin vaikka, no Mä annankin tämä sinulle. Minkälaisia hämäräilmiöitä sä itse kannustaisit katselemaan? Oikeastaan se mun suosikki on maan varjo. Se on, se on semmoinen, joka kun siihen ei kiinnitä huomiota, niin ei sitä tajua. Mutta sitten heti, kun se jollekin kertoo, että hei kattokas tämmöinen, niin sitten rupeaa niin kuin hämmästelemään, että kauhe kun se näkyy selvästi. Ja todella silloin, kun on hyvää, hyvää, hyvät olosuhteet, niin, ja, niin se näkee, kuinka, kun aurinko on juuri laskenut laskenut taivaran alapuolelle, me nähdään vastakkaisella suunnalla, kuinka maan varjo alkaa pikkuhiljaa nousta sieltä horisontista ylöspäin. Eli tämmöinen tummempi, tummempi vyöhyke ja siinä sitten näkyy erinäköistä purppuraa ja muuta sitten tämän varsinaisen maan varjon reunalla ja yläpuolella. Ja joissakin olosuhteissa se on todella näyttävän näköinen ja kyllä se aina, melkein aina kun on selkeää ja näkyy sinne vastakkaiselle suunnalle tai rantaan saakka, niin Tämä maanvarjo näkyy ja monta kertaa mä oon sanonut, että taas vastaavalla kun mä äsken puhuin tuosta Glorian katsomista lentokoneessa, niin jos on joskus esimerkiksi illalla tulossa tuolta Keski-Euroopasta päin, niin kannattaa melkein varata sinne idän puolelle ikkunapaikka, niin näkee tämän maanvarjon nousemista. Se Lentokoneesta se on vielä hienomman näköinen kuin maanpinnalta. Tämä on ehkä se, mulla niin kuin tämä suosikki näistä hämärän, hämärän alkamisilmiöistä. No on myönnettävä, että maan varjo, se on jotenkin niin perustavanlaatuinen, ihmeellinen juttu, että meidän planeettamme heittää meidän omaan ilmakehään varjon. Niin kuin se tietysti on loogistakin, että aurinko paistaa ja maapallo, on, maapallo heittää varjon, mutta sitten se meidän oma ilmakehä ottaa siitä tavallaan kopin sitten ja piirtää sen varjon näkyviin, niin se on aika, aika semmoinen hieno juttu, ja aina kun mä huomautan ihmisiä kavereille, jotka on ottanut kuvan epähuomioon, jos no, ne että onpa vaan hienoja värejä taivaalla, niin mä huomautan, että siinähän on muuten maapallon varjoja ja kaikki on sitä oho ja huhu ja mitä ihmettä ja voiko olla ja kerro vielä uudestaan. Mutta sitten toinen tämmöinen ihan jännä juttu on hämärän säteet, jotka on siis aurinko on matalalla siellä horisontissa ja sitten jos se on sopivasti strategisesti sijoitettuja pilviä sinne just, joiden longat sitten heittää tällaisia varjoja, niin ne voi levitä pitkin taivasta ja vielä sitten siellä ikään kuin auringon vastakkaisella puolella taas sitten konvergoitua, eli yhtyä sillä että siellä on semmoinen tummien säteiden kimppu ja sitten niitä kutsutaan vastahämärän säteiksi. Kyllä ja ne, nekin saattaa sitten tosiaan hyvissä hyvissä olosuhteissa ne niin olla, olla varsin näyttäviä. Että niitä, kyllä niitä aika usein näkee, mutta ne ei sillä tavalla, ne saattaa jäädä, jäädä no, jää, jäävät hämäriksi. Mutta tuota, kyllä, kyllä, ne on tosiaan. Ja, tietysti se on ihan sitä samaa kuin päivän aikana näkee näitä pilvivarjoja, mutta tämä tulee siitä, kun aurinko on sitten tai alapuolella ja alkaa tulla hämärää ja taivas on kuitenkin vielä sillä tavalla vaaleissa aurinko paistaa niihin pilviin, niin se varsinkin siellä sitten juuri nämä hämärä, hämärän säteet, ne vastahämärän säteet on, vastahämäränsäteet on vähän, voisi sanoa ainakin meikäläisille vähän harvinaisempaa herkkua, mutta niin kuin ne nämä auringon suunnalla olevat, niin aika usein niitä näkee, kun vaan tietää katsoa. No tietysti ihan auringon nousut ja laskut on hienoja värikkäitä ilmiöitä siinä aurinko, kun, tai maapallo kääntyy poispäin tai meidän puolemme maapallosta kääntyy pois päin auringosta sillä lailla, että auringon säteet joutuu tulemaan vähemmän viistosti sieltä ilmakehän läpi, niin sieltä sitten suodattuu niitä sinisiä sävyjä pois ja jää vaan niitä punertavia jäljellä. Ylipäätään värit vaihtuu toiseksi. Se on niin hyvin värikästä aikaa, tämä ruskon aika. Ja niin kuin sanoin tuossa, että kangastuksia voisi vielä vähän käsitellä, niin aurinko kun on laskemassa, no tietysti myös nousemassa, mutta usein se on sitten nimenomaan auringon laskun aikaan, kun sitä tullaan katselleeksi. Ja sanotaan, että ollaan vaikka merenrannassa ja nähdään suoraan horisonttiin sinne suuntaan, mihin aurinko on laskemassa, niin siellähän usein se auringon muoto ei pysy ollenkaan pyöreänä, vaan siitä tulee vähän semmoinen epämääräisen muotoinen ja se johtuu nimenomaan näistä kangastuksista. Ja mitä isompia niitä lämpötilaeroja siellä on, niin välillähän siellä saattaa sitten ihan tämmöisiä segmenttejä näyttää irtoa vaan sitä auringosta, että se on semmoinen juovikas ja omituisen näköinen. Että, ja ennen kaikkea litistynyt sitten, että siellä, siellä sitten tosiaan näitä, näitä voi katsoa. Tietysti aurinko on kuitenkin vielä, vaikka se on siellä taivaanrannassa, se on sen verran kirkas, että kannattaa vähän varoa ja, ja suojata silmiä, että ei ihan suoraan tuijota siihen aurinkoon. Ja sitten tietysti totta kai, jos ruvetaan näistä lask laskun ihmeellisistä ilmiöistä puhumaan, niin tämä kuuluisa vihreä välähdys on semmoinen, mitä sitten muutaman kerran eh, uransa aikana saattaa nähdä. Ja en minäkään niitä kauhean usein ole nähnyt, mutta ne yleensä tulee yllättäen silloin, kun niitä rupeaa kyttäämään, niin ei sitä silloin näe, mutta sitten joskus ihan yllättäen tulee, että muutaman kerran niitä näkyy ja parhaimmillaan se on todella Hienon näköinen, kun se auringon viimeinen välähdys siellä on kirkkaan vihreä ja sitten sit se humps katoo vaan sinne. Ja ihan vielä harvinaisempia on sitten siniset ja käsittääkseni myös vielä violetit välähdykset on sitten vielä harvinaisempia. Sininen välähdys saatiin kuvattua ihan tänä keväänä. En tähän hätään muista, kuka se on, mutta taivaan löytyy sininen välähdys tältä keväältä. Joo, et... kyllä se tosiaan, jos, jos sanotaan, että vihreä välähdys on harvinainen nähdä, niin nämä on todella sitten niin mega harvinaisia nämä, vielä nämä, vielä nämä siniset, että niitä ei, niitä ei kovin moni ole nähnyt. Ei joo, joo, ja kaikki nämä vaatii tällaiset ihan erityishyvät olos, tai ihan tietynlaiset olosuhteet ilmakehään, että, että sitä ei välttämättä pysty siitä ollenkaan paljalla silmällä aavistamaan, että onko siellä nyt just sellaiset, mutta kannattaa aina sitten, kun on ikään kuin tilaisuus Katsoa, että olisiko siellä nyt vihreä välähdys tulossa, niin kannattaa pitää sitä laskevaa aurinkoa silmällä, että kun se on juuri aivan menemässä sinne horisontin taakse, niin sieltä se sitten saattaa välä, väläyttää vielä vikat moikat sieltä sitten. Ehkä tietysti yksi semmoinen voi olla, että ottaa, ottaa videota siitä. Mm. siitä. Siitä voi nähdä jopa paremmin sen sitten, että kun, kun paljaan silmin hyvä teknologiavinkki. Mutta sovitaanko nyt, että aurinko on vihdoin laskenut ja on hä hämärä ja on Tulee pimentymässä? Hämärä. Oh, vihdoin, tässä on melkein tunti jo puhuttu, niin tota, nyt sitten niitä, niitä, tähtiä. Voiko sieltä löytää tähtiä ja miten tämä kesäinen tähtitaivas kehittyy ikään kuin tästä ajalta ennen juhannusta sitten tuonne elokuun lopulle? No tämä on taas sitten se sama kysymys, että ollaanko eteläisessä, eteläisessä Suomessa vai pohjoisessa Suomessa, ja pohjoisessa ei näe mitään. Aurinko on se ainoa tähti, joka näkyy sillä siisti, mutta Etelä-Suomessa, niin jos sanotaan, otetaan ihan tämä juhannuksen seutu, se pari viikkoa ennen ja niin jälkeen juhannuksen pois, niin kyllä siellä ne muutamat kirkkaimmat tähdet näkyy keskiyöllä, tai, tai silloin no, sanotaan yhden aikaan yöstä on suunnilleen se Kaikkein pimein hetki, kun aurinko on matalimmillaan, niin siellä on ne kirkkaat, sanotaan tuommoinen 4-5 kirkkainta tähteä. kesäkolmion on nämä tähdet, Deneppö, Altaari ja Vega on ne, jotka näkyy sitten tuossa Kaakossa tai Etelässä myöhemmin kesällä. Arkturus idän suunnalla ja sitten se pikkuhiljaa kiertyy kohti Etelä ja syksyn tullen sitten näkyy tuolla läntisellä taivaalla ja sitten tuolla pohjoisessa mikä nyt näkyy vähän huonommin sitten näin vielä kesällä, niin on kapella. Et nämä on ehkä ne viisi kirkkainta tähteä, mitkä voi kuvitella, että tässä kesän aikana näkyy. Ennen kuin sitten elokuussa alkaa taas tulla hämärämpää ja pimeämpää, ja silloin tietysti enemmän näitä tähtiä näkyy, mutta nämä, nämä on ne, jotka Etelä-Suomessa voi sanoa että läpi kesän. Mutta kun muutamia kirkkaimpia tähtiä näkyy ja jos nyt haluaa tunnistaa, että mikä tähti on mikä ja nythän tavallaan siellä sitä opettelemista ei ole kauhean paljon, että siinä mielessä tämä on tämmöinen niinku kevyt alku, jos haluaa syksyllä ruveta tunnistelemaan näitä tähtiä vähän paremmin, niin ihan tähtikartta avuksi. Esimerkiksi Ursan mobiilitähtikartta on ihan hyväksi avuksi, että se on maksuton ja löytyy Androidille ja iOSlle, suomenkielinen sovellus. Kyllä, ja tietysti se oikeastaan tämä hankaluus tässä nyt on vielä että niin kauan, kun on kovasti valoisaa, niin ne löytää sieltä. Että se, vaikka ne näkyy, niin sitä oikeastaan ne osu silmiin, että missä kohtaa se onkaan, että täytyy aika tarkkaan tietää. Ja, mutta sitten, kun sen kerran, kerran on vaikka jonkun vegan nähnyt sieltä, niin ihmettelee, että miten mä en äsken tätä nähnyt. Että, että tietysti kun tulee pikkasen enemmän hämärää, että ne alkaa ihan kunnolla näkyä, ja tarvitse etsiä, niin se on ehkä se paras aika juuri, poissa sanoa että tuossa Heinäkuun lopulla Etelä-Suomessa, ihan elokuun alkuun, jolloin ei vielä ihan täysin pimeitä tule, ja kuitenkin on sen verran hämärä, että ne kirkkaat tähdet näkyy hyvin, niin se on, on hyvä aika. Ei ole vielä kylmä. No, hyttysiä on vielä, että, että ne ehkä haittaa siinä, mutta muuten niin kuin tämä tähti- tai taivaan opettelu on aika, aika kiva tässä loppukisasta. Puheen ollen nämä. Taivaan täh, tota noin, kirkkaat pikkupisteet, enemmän tai vähemmän kirkkaat pikkupisteet, niin mitäs sitten planeetat? Meillä on nyt ollut vähän tämmöinen laiha tämä planeetta kevät tässä ja se aina vaan tässä laihenee, mutta hyvä puoli on se, että taivas on vissiin sen verran vaaleaa, että ei sieltä niitä kyllä näkyisikään. Eli miten tämä homma kehittyy tässä kesän aikana? Joo, kärsivällisyyttä, kärsivällisyyttä, kyllä se siitä paranee. Tämä on tosiaan ollut aika niukka ja nyt tämä toukokuun, kun tätäkin tehdään, niin on vielä niukempaa, mutta tosiaan se, että eihän niitä näkyiskään sieltä, että oikeastaan tuossa kesäkuussa niin Saturnus alkaa näkyä, Mars alkaa näkyä, mutta se on niin valoisa, että ei niitä oikeastaan löydät, että heinäkuulle kun tullaan, niin Jupiter tulee aamutaivaalle, se, varsinkin sitten kun mennään heinäkuun loppupuolelle elokuun suuntaan, niin se alkaa näkyä paremmin ja paremmin ja sitten Mars ja Saturnus ja elokuussa sitten niin siellä on Saturnushan näkyy, se on oppositiossa eli vastapäätä aurinkoa niin syyskuussa eli se elokuussa näkyy jo vallan mainiosti ja sitten Jupiter ja Mars ne on siellä aamuyön taivaalla, että siinä mielessä ne vielä vaatii sitten valomista sinä aamuyölle saakka, mutta tässä voisi oikeastaan pari semmoista eh, kohtaamista mainita. Nimittäin heinäkuun 15-16 päivän öinä, niin Uranus ja Mars on lähekkäin. Tämä voi olla aika extreme tilanne. Ne on sitten siellä hyvin itä, itätaivaalla aamuyöstä ja vaikeasti nähtävissä ja taivas kirkas, mutta ne, on, ne mahtuu ihan tuommoisen jo kohtuullisen kokoiseen kaukoputken näkökenttään. Ja paljon helpompi ja parempi on sitten itse asiassa elokuussa, Elokuun 15. päivä taitaa olla se hetki, jolloin Jupiter ja Mars on lähimmillään toisiaan. Ja ne on myös todella sitten niin lähellä, että, että ihan tuommoisella ne mahtuu kaukoputken näkökenttään vallan mainiosti, että ne on todella paljon silmin katsottuna, jos ne löytää siitä, niin ne on hyvin, hyvinkin lähekkäin toisiaan. Ja tosiaan nämä planeetat, kun ne alkaa sinne nyt ilmestyä sitten pitkän odottelun jälkeen, niin vähän niin kuin auringon tapaan, niin nekin alkavat nousta sieltä idän suunnalta, eli aamutaivaalta sitten niitä, jos niitä meinaa sieltä etsiskellä, niin sieltä suunnasta ne löytyy, että iltataivaalla ei nyt planeettoja näy tässä vaiheessa tänä kesänä, mutta syksyyn kun mennään, niin kyllä sitä iltataivaallekin sitten alkaa pikkuhiljaa sitten ilmestyä Joo, kyllä asioita. Niin, kun sitten, kun syksy, syksy etenee, niin tuota yhä paremmin ja paremmin alkaa sitten näkyä, kun talveen, kun talvea kohti mennään, niin eiköhän ne näy sitten iltataivaallakin jo aikaisemmin yöllä, että ei tarvi sillä tavalla sinne aamulla valvoa, mutta aina kun ne planeetat näkyviin tulee, niin sieltähän ne aamutaivalta alkaa sitten pikkuhiljaa tulla ja nousta, ja, ja, yhä aikaisemmin ja aikaisemmin nousevat, että kun jaksaa odottaa, niin kyllä ne sitten iltataivaallekin tulevat. No sitten vähän vielä näihin meidän, meille molemmille rakkaaseen ilmiöön, eli valaiseviin yöpilviin. Missä vaiheessa näitä alkaa näkyä? Nyt se menee vähän eri tavalla, että ollaan eteläisessä Suomessa tai pohjoisessa Suomessa, niin miten tämä homma etenee? Joo, pohjoisessa Suomessa ne näkyy sitten vähän myöhemmin Etelä-Suomessa. No ne on tuossa ehkä voisi sanoa, että heinäkuu alkaa olla, heinäkuussa ehkä ihan äärimmäisessä tapauksessa kesäkuussa jo, mutta auringon täytyy kuitenkin olla jonkun verran tai muutaman asteen tai varannan yläpuolella, alapuolella, että ne näkyy. Eli ne on hyvin korkealla olevia ohuen ohuita pilviä tuolla jossain 75-90 kilometrin korkeudessa, jo ne aurinko paistaa. Eli aurinko valaisee niitä, mutta maan on jo riittävän hämärää, että me nähdään ne. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että Pohjois-Suomessa jos aurinko on sitten vielä lähempänä taivaan rantaa, niin se ei, ne nämä yöpilvet ei ihan vielä silloin näy, kun täällä Etelä-Suomessa on jo riittävän hämärää, että se on, voi sanoa, että heinäkuu on se tämmöinen valaisevien yöpilvien aika. Ja nämä on silleen jänniä, että näihin liitetään tuota meteoripölyä, eli kavaruudesta tulevaa pölyä, ja sitten niiden pikkupölyhiukkasten ympärillä sitten härmistyy vesijäätä ja, ja ne on sitten sassia, hyvin pieniä jääkiteitä tuolla erittäin erittäin korkealla ilmakehässä ja, ja, nämä sitten aiheuttaa, aiheuttaa näitä ja nämä on sitten siinä mielessä erilaisia kuin tavalliset pilvet, ne ensinnäkin liikkuu tosi hitaasti ja näyttää tietysti hohtavan mukamas omaa valoa, vaikka todellisuudessa sitä auringon valoa. Mitäs Miten erottaa tavallisen pilven ja valaisevan yöpilven toisistaansa taivaalla? Kyllä silloin, kun tämä, nämä valaisevat yöpilvet on oikein kirkkaita, niin niistähän ei voi erehtyä. Niin se on kaikenlaista pientä yksityiskohtaa ja muuta, että ei niitä niin tavallisiin pilviin voi millään sekoittaa. Mutta sitten tietysti, kun ne on vähän himmeämpiä, niin melkein helpoin on sitten katsoa niiden polarisaatiota. Eli jos on polaroid aurinkolasit vaikka, niin kun sitä lasia kääntelee, niin tavalliset pilvet, ne tummuu ja vaalenee eri tahtiin, kun sitten taas nämä valaisevat yöpilvet, ne tummuu ja vaalenee samaan tahtiin kuin tämä tausta taivas. Eli ne erottuu sillä tavalla, että ne tavalliset, tavalliset pilvet, niin tietyssä polarisaatioasennossa, niin näkyy kirkkaampana ja kun taivas ja toisessa taas himmeämpinä kun nämä valaisevat yöpilvet, niin ne, ne, menee samalla tavalla kuin taustataivas, että tämä on yksi tapa erottaa niitä, mutta Tosiaan se, että silloin kun ne on, on kirkkaimmillaan ja, ja oikein näyttävä tämmöinen puolen taivaan tai melkein koko taivaan näytelmä, niin eipä niistä voi, sanoa, että eipä niistä voi erehtyä. Niin, se on sassia niin hyvin niin kuin kuitumaisia laineita tai tällaisia, mitä sä sanoisit, eikö ne, on, niin kuin, ne on hyvin erityyppistä pilveä kuin mitä tavalliset pilvet ulkonäöltä. Kyllä, kyllä silloin kun ne on tosiaan tämmöiset kirkkaat ja kirkkaita näyttävät, niin ei, ei, ei pilvissä sen tyyppistä rakennetta ole. Että se, sen erottaa jo silloin siitä, että se on vähän tämmöistä taivaallista pitsiä. Noin, nyt tuli runollista. Tämä on tosiaan tämmöinen niin kuin napaseutujen juttu vähän siinä mielessä, että jos ollaan tuolla niin kuin lähempänä päivän tasaja, niin aurinko laskee niin vauhdikkaasti siitä, humahtaa ja aika syvälle sinne horisontin taakse, mutta täällä se on silleen loivasti pysyttelee pitkään sopivan matalalla ja sitten niitä voi käs, niin näkyä pitkäänkin näitä Et valaistusolosuhteet ovat otolliset. En tiedä, liittyykö tähän sitten yläilmakehän lämpötilat vielä jollain tavalla, rupesin nyt yhtäkkiä miettimään. Että... Kyllä, se, kyllä se ilmeisesti myös osittain liittyy siihen lämpötilaankin ja, ja millä korkeudella sitten ne on se matala lämpötila, onko se juuri siellä, missä näitä, tätä pölyä on, mutta Kyllä se kai käytännössä on niin, että se rajoittuu suunnilleen tähän, jos ajatellaan meidän, meidän seutukuntaa, niin jonnekin tuonne Itämeren eteläosin ihan, ihan pohjoisimpaan Eurooppaan parhaimmillaan voi näkyä, mutta kyllä kai tämä meidän Fennoskandian alue on melkein se paras paikka, missä, mitä, mitä voi sitten katsella. Ja nämä on silleen kiva ilmiö havaita, että ei tarvitse kiikaria, tai mitään muita havaintovälineitä. Ihan paljon silmin voi katsella ja kännykällä saa erinomaisia kuvia näistä, että ei tarvi valotella mitenkään ihmeellisen pitkään. Että niin kuin hyvin tämmöinen aloittelija ystävällinen kohde tietysti joutuu valvomaan vähän myöhempään, että se, että se, aurinko on laskenut riittävän matalalle sinne horisontin taakse ja sitä saa sitten odotella sinne puolen yön jälkeenkin ehkä. Riippuen vähän se siitä. kannattaa mutta se kannattaa, voi se kannattaa niin, niin, niin paljon. Peria- Me tässä mietittiin ennen tätä, kurvettiin nauhoittelemaan tätä, tätä, jaksoa, että pitäisikö puhua mitään revontulista, että just tätä kun tässä äänitellään, niin oli just, just juuri tä, tässä edellisenä viikonloppuna oli tämä nyt tämä vuosikymmenten avaruusmyrsky, jossa sitten nähtiin revontulia aika himmeenä täällä meikäläisissä valaistusolosuhteissa, mutta tota, kuitenkin nähtiin, et, okei, että jos toukokuun alussa teoriassa on mahdollista nähdä revontulia, tietysti tämä oli aika poikkeuksellinen purkaussarja, mikä auringossa tapahtuu, mutta että kyllä niin kuin elokuussakin voisi nähdä revontulia ja on nähtykin. Kyllä joo, jos laskee, laskee tätä pimeyden kestoa, niin elokuu on jo sitten sitä samaa luokkaa kuin toukokuun alku, eli ilman muuta elokuussa kannattaa ruveta jo sitten katsomaan ja seuraamaan noita aktiivisuuslukuja ja toki ei, ei, ei niitä himmeitä revontulien vielä sitten kunnolla näe, mutta jos on tämmöinen näytelmä kun tässä, tässä oli, niin kyllä jo varsin valosassa niin ne jollain tavalla näkyy ja varsinkin sitten valokuvaamalla, niin nehän tulee jo oikein komeasti, että elokuussa sitten jo kannattaa panna tämä revontulitutka käyntiin ja odotella ja katsoa, että jos tätä tämmöisiä alkaa näkyä. Ainakin siis maan eteläosissa, että tietysti pohjoisessa Toki on jo. Niin vaaleita, että, että, mutta heilläpä sitten onkin niitä revontulia sitten pimeään vuoden aikaan ihan riittämiin. Nyt sitten vielä viimeisenä vanha kunnon klassikko, Perseidien tähdenlentoparvi, se on siellä aina elokuun puolivälissä tai vähän ennen elokuun puoliväliä odottamassa tämä maksimi siellä. Se on tämmöinen suomalaisten luottoparvi, että se on tämmöinen tasaisen runsas parvi ja se näkyy ajankohtana, jolloin Suomessa ei ole tyypillisesti kovin pilvistä ja yöt on lämpimiä. Eli mites nyt, miltä näyttää tämän vuoden perseidit, koska niitä voi nähdä ja onko kuusta haittaa tänä vuonna? Joo, tänä vuonna taitaa olla aika hyvä tilanne, että se, on, se on siinä 12-13 päivän yönä elokuuta. Ja nyt taitaa olla niin, että kuu ei, kuu on siellä kasvava kuu, kuun sirppi laskee ilta, illalla sitten jossain vaiheessa. Eli tämä pimein, pimein, aika, niin se on kuuton. Ja kuuhan aika usein tulee tosiaan pilaamaan tämän, koska kuun loista kuitenkin sitten se himmentää. Ja valaisee taivasta ja himmentää sitten näiden, näiden tähdenlentyjen näkymistä, mutta tosiaan tänä vuonna näyttää aika hyvältä. Se on siinä 10. ja 14. 15. päivän välisenä aikana näitä näkyy, ja se maksimiyö silloin on tosiaan sen 12. ja 13. päivän paikkeilla. Ja jos hyvä tuuri käy, niin on lämmintä. Siellä voi sitten ulkona olla maata jossain puutarhatuolissa katsoa ylöspäin, ja siemällä jotakin siihen juomaa siinä, ja laskea revontuli, eh, ja re kun näitä, <coughs> Ehkä niitäkin. <coughs> ehkä, niin, no, tämä olisi ehkä, ehkä tämmöinen, niin voisi sanoa unelmatilanne, että revontulien loisteessa katsomme perseidejä. No sen saa nähdä sitten hyvin mahdollista, että juuri näin ei pääse käymään, mutta kunhan nyt ees niitä perseidejä näkyisi ja jos on selkeää, niin varmasti näkyykin. Oikein pimeissä olosuhteissa voi tunnin aikana nähdä kymmeniä tähdenlentoja ja ne sieltä leviää perseuksen tähtikuvion suunnalta ympäri taivasta, että kannattaa suunnilleen sinne taivaanlaelle katsella suunnilleen. Ja aika usein todennäköisesti ne tähdenlennot näkee tuikahtava jossain vähän niin kuin sivusilmällä, mutta mitäpä siitä sitten välittämään, että kyllä niitä tähdenlentoja ehtii siinä ihan hyvin nähdä. Ursalta tulee taas lehdistötiedote Perseidestä siinä elokuun alussa. Löytyy sitten muun muassa myös meidän etusivulta, että tarkempia tietoja vielä silloin, mutta aika pässinlihaahan lihaahan tämä tapaa olla. Tähti taivas nyt palaa sitten taas uusin jaksoin asiaan elokuun lopussa ja silloin katsotaan sitten tarkemmin, että mitä tälle syystaivaan lupaavalle komeetta Chushin Shan Atlasille kuuluu silloin. Ja me Toivotetaan teille oikein hyvää ja rauhallista kesää.